Silloin kun aikanaan perustin tämän firman Retria Oy, niin ajatus oli, että meidän toimintaan liittyy aina myös tällaisia eettisiä arvoja, hyviä tekoja. Ja tästä niin kuin hyvinä esimerkkeinä voi mainita muun muassa sen, että me olemme lahjoittaneet Oulun lastenpsykiatriaosastolle soutuveneen, että lapset pääsee kesällä soutelemaan Oulujärvellä. Lapin keskussairaalan lastenpsykiatriaosastolle lasketteluvälineitä, Meltauksen lastenkodille retkeilyrahaa. Sitten olemme tukeneet näiden vuosien saatossa niin nuoria urheilijoita, joista nyt voisin mainita tunnetuimpana nämä Mannisen sisarukset. Silloin kun he olivat vielä vihreitä ja aloittelijoita, nyt näkyviä ja tunnettuja urheilijoita. Kun me nyt sitten kehitimme tämän uuden tuotesarjan Relaxant Animalin, niin ajattelimme, että meidän täytyy tehdä myös tällä alalla ja tällä saralla jotain hyvää. Ja pyysimme yhteistyökumppaniksi Suomen eläinsuojeluyhdistystä, että voisimmeko jollain tavalla edistää tätä aluetta, niin eläinsuojeluyhdistyksestä tuli esitys, että voitaisiin kerätä varoja vapaaehtoisten eläinsuojeluvalvojien koulutukseen. Ja niitä tällainen Facebook-kampanja käynnistettiin tässä tarkoituksessa, ja tässä on yhteistyökumppaneina ollut Musti ja Mirri sekä Verkko Pirkko. Musti ja Mirri on tällainen kaupan yritys, jossa näitä tuotteita on saatavilla, samoin kuin tuo Verkko Pirkko on tällainen, miten sanoisin, siellä on kaiken näköistä tavaraa kaupan. Ja teimme Suomen ennätyksen Facebookissa, noin 40 000 tykkääjää tuli tähän mukaan. Ja summa, joka tästä kertyi, niin oli 7 968,10 €. Sitten tästä voi kertoa näin, että 2 päivää kun tämä kampanja käynnistyi, niin oli 10 000 tykkääjää jo sinne ilmestynyt, ja Johanna soitti, että nyt siellä on 10 000, ja minä olin tuolla työmatkalla Etelä-Suomessa, niin minun vähäinen tukkani nousi pystyyn, että nythän tässä käy niin, että rahat loppuu. Ja päädyimme sitten tälle yli 10 000 tykkääjää, niin siltä osalta pienentämään sitä summaa, ja tämä lopputulos on tällainen, ja nyt minä ojennan tämän sekin Suomen eläinsuojeluyhdistykselle. Näin. Kiitoksia. Ja tässä on lahjoitus ja sekki. Kiitoksia. Ja sen puolesta niin haluamme tietenkin kiittää. Eläimet kiittävät. Tämä tulee tarpeeseen. Me saadaan koulutettua meidän vapaaehtoisia eläinsuojeluvalvojia edistämään eläinten hyvinvointia yhä enemmän. Kiitos Etrialle siitä. Kiitos. Ja vielä tässä voidaan kertoa, että olemme suunnitelleet, että yhteistyö jatkuu, josta tulemme tiedottamaan meidän sivuilla myöhemmin, että missä muodossa. Mutta kuitenkin tavoitteena on, että voimme edistää eläinten hyvinvointia. Yhdessä, kyllä.